Terve. Terve. Kukas ukko siellä? Joo. Ootko sinä tullut kävelemässä? Ottamaan. Näytettäpäs ihmisille, että minkälaisella vehkellä sinä kävelet tiellä. No niin. Oho. Tiellä sitä vaan opetellaan vaan kävele. Noin. Noin, no niin. Nyt. Noin. Oho. Oho. Noin sitä kävellä. Joo. Kyllä. Siivoushommat on ollut tuossa ja isi vähän siivosi tuossa ja tehtiin vähän sitä videota. Kylläpä kyllä. Eihän tässä. Huomenna sitten Merikarvialle ja lähtee ja sieltä sitten koitetaan saada jaksoja vaikka. Eilen kävi haakkeen koettamassa, mutta oli haaki kyllä heikolla purulla, että ei tärpin tärppiä tullut. Kaikki parhaat paikat tuli käytyä läpi. Oli niinku tosi huono reissu. Mutta ei sitä aina. Välillä niitä tullut on itsekin, että otetaan sitten Merikarvilta suohan. Siellä tullut on mereltä, järveltä ja sitten vielä joesta niin perhokalastusta. Että otetaan vähän kaikkea suohan monipuolisesti. Haukkee, kirjo kautta taimen. Siellähän saa Merikarvilla erikoisluvalla nyt, niin siinä Eomerin pätkällä, niin siinä saa taimentakin sitten kalastella. Kato ottaa sieltä. Oo, se meni tuonne tuo. Poika. No niin. Sanotko sinä, että hei hei? Emi. Sanotko hei hei? Hei. No niin, kyllähän sitä vähän jo huiskuttaa. Koetatko nyt nousta? Melkein jo nouset sieltä. Hei hei! Noi, hei hei! Hei hei! Hei hei!